Oletko nähnyt somessa paljon päivityksiä tämmöisestä upeista Italian Venetsian stukkoseinistä? Monet ehkä miettii, että mistähän näitä materiaaleja sitten saa, että täytyykö tilata toiselta puolelle maailmaa. No ei tarvi, meillä löytyy aitoja italialaisia stukkomateriaaleja ja näillä voi tehdä just tämmöistä todella näyttävän näköistä erottuvaa viimeistelyä. Ja meillä on tällaisia pigmenttipurkkeja myöskin, löytyy tällä hetkellä 2 eri kokoa suoraan varastosta hyllystä, jolloin sen värityksen voi tehdä sitten omatoimisesti paikan päällä taiteilijan näkemyksen mukaan. Tinta Mano on sävypastojen merkki ja ovat tosiaankin italialaisia nekin. Sitten jos haluaa kokeilla, niin löytyy Mirrorista, joka on toinen stukkotuote, niin löytyy myöskin tämmöinen kilonpakkaus. Sillä pääsee testailemaan vähän. Löytyy myöskin pientä pohjustuslastia Marmarino KS myöskin 1 kilon koossa. Sillä pääsee tekemään pohjat sileelle stukolle sitten. Ja tietenkin meiltä löytyy kaikki tarvittavat välineet, asennuslastat. Tässä on tämmöinen Venetsian stukkolasta, komelta ja apulastat ja sitten löytyy aina jopa 200 asti sitten, jos haluaa tehdä vähän erillä tekniikalla sitten laitetaan useampaa väriä samaan lastaan ja sillä tavalla saadaan sitten vivahdeikasta pintaa. Mutta joo, tällaisia löytyy suoraan hyllystä meillä, että ei mitään muuta kuin tervetuloa kaupoille.